No joo. Hyviä ja huonoja uutisia. Aloitetaan huonoista uutisista. Huonot uutiset on, että Piippolassa ajetaan ilman yleisöä. Sen verran korona vissiin jyllää, että ei voi metässä olla. Ja hyvät uutiset tietysti on ne, että kisaa ajetaan. Ja päästään kausi aloittamaan. Tässä rupesi ilmoittautumista laittamaan nyt Piippola-ralliin. 67 näkyy olevan ilmoittautunut nyt. Niin. Lyhyen nimet vielä kun muistaa, ettei unohdu eikä jää viime tippaan. Se on vielä 5 päivää aikaa ilmoittautua. Kuljettaja ID-numero. Kuljettaja etunimi. Saku. Sukunimi Kinnunen ja paikkakunta Suomussalmi. Kartanlukija ID ja Pasihan se lähtökyytti. Vielä on samaa autoa mahuttu Pasin kanssa, että ei ole vielä niin kovaa veljesriittaa tullut tuolla harrastuspuolella, että ei samalla autolla voitaisi kilpailla. Peugeot 206 auto ja ilmoittajana on Kinnunen Motorsport kirjoitti ensin. Ja luokka oli 13. Joo, ei muuta kuin paine tätä tallennaa. Ok. Noin, siinä samaan aikaan ilmoittautui näköjään joku muuhi, kun nyt on 69 nimeä listassa. Joo. Siinä sopivasti sattuu tuo loppiainen, on 6. päivä, niin itselläkin on töistä vapaata tuo 7. päivä, niin. Kerki jää hyvästi laitella systeemit valmiiksi tuossa, kun 5. päivä keskiviikkona pääsee vapaajien viettoon, niin, systeemit valmiiksi ja 7. päivä silloin perjantaina lähettää. Terve. Terve. Mikä siinä? Tässä on akku. Pössöä ei ole parkanon reissun jälkeen käytetty käynnissä, niin lähdetään kokeilemaan, lähteekö se käyntiin. Pitää akku laittaa paikalle. Vähän pyöritellä. Avaimet on siellä vissiin paikalla, en tiedä missä ne on. Ja pitää vähän pihalla käyttää pyörittelemässä, että miten se nuo renkaat mahtuu, kun ne edes pyörimään yhtään tuossa kaku kääntelle. Niin, käydäänpä kahtomassa. Laita kiinni tätä. Mä en nyt kiinni laita tätä mitenkään, kun pitää vielä viedä pois. Missähän se on se meidän miinuskaapeli?
Missä miinus? En tiedä. En tällä kun ei näe mitään. Mitä se on valo? Tuossa on miinus. Pysyisiköhän tuo kiristämätä? Onko meillä kuinka aikana avaimet? Tämä katvissi on jo kiinni, mutta silti tämä on näin löys. No, sitä pitää joskus vähän vilikasta sitten. Tuo jääpi tuo. Tippuu pihalle sitten. Katsotaan, lähtökö tämä kääntyy. Lähtihän tuo toisella yrittämällä lähti. Elää mene siitä. Meinasin kuvaa ja heittää täältä näin ulos itsensä, mutta tuota... Oveesta pihalle. Tämä pitää ottaa pois, että mä silloin sitä joulukuvaa varten, niin tämä matto oli tuossa joulukuvaa varten, pukattiin autopihalle, niin tämä meni tuonne piikkirenkkäjen väliin, iskariin, jousen väliin, niin tuota, piti käyttää rengas irti. Häh? Miten se tuosta keskeltä on sinne väliin? Ei, kun se oli täällä sivussa. Joo, jotta roskia kun lähti. Hiertääkö tuolta takarenkas? Mä en tiedä, miksi tämä... Varmaan tuo pohjapanssari joten niin rämistää, kun tuntuu, että tämä kääpi niin... Tai tolleen niinku jörryyttää, mutta se vissiin tuo pohjapanssari on tälle. Naapurit tykkää. Mitä, että... Naapurit tykkää. Eihän tämmönen vakiokippo, niin... Ei pasiikkaa kuule tuossa, kun nukkuu krapulassa. Onko se vaan... Ottaako se kiinni se takarengas? Mä en tiedä, onko ne vaan niin uudet, että... Ei se edes pyöri. Pyöri? Niin, tää vaikka. Ja sit siinä on se, että ei tossa molempia ole kyllä. Se painuu vielä alaspäin sitten. Se tuota... Ei tuo ota mihinkään kiinni tuo rengas, vaan siellä vissiin, kun oli tuo käsijarru unohtunut päälle, niin vissiin se on. Ei oo kerätty testaamaan, niin tuota, testataan piippolassa. Kokeillaanpa toimiko lisävalo. Lisävalokin on nyt kunnolla kiinni se piippolassa, kun tuolla... Ei kun kyllä.
Parkanossa tuota, oli vain yhdellä puntilla tuo lisävalo kiinni. Ei ollut kunnolla mennyt toinen puntti kiinni, niin tuota, läpäätti ihan hirveästi. Nyt pitäisi olla ihan visuusti kiinni. Huomenna loppuu piippolla ilmoittautuminen. Nyt on vuoden eka päivä. Ja paljon oli sarjaa ilmoittautunut? Sarjaan ilmoittautuminen loppui eilen ja sinne oli 186 kuskia ilmoittautunut. Ja meidän luokkaan, luokka 13 on meidän luokka ja sinne oli ilmoittautunut 18. Mutta ihan hyvästi on sakkia. Ja eilettään vietettiin uutta vuotta. Juhlittiin Kajaanissa, vaan sieltä ei videoa ole. Eipä siinä paljon olisi ollut kuvattavaa. Kato! Piippolassa ajetaan tosiaan ilman yleisöä, niin on se vähän harmi, mutta tuota, onneksi päästään kilpaa ajamaan. Jos päästään, vielähän tässä on viikko aikaa perua kisaa, että tuota. Tai loukata itsensä. Kyllähän se niin, sairastuttaa itsensä täällä hirveässä pakkasessa. Pakkanenhan ei ole hirveä, kun 13,5 oli pakkasta, mutta tuota, tuulee ihan älyttömästi. Toivotaan, että ei kisaa peruta kuitenkaan. Ei ainakaan pitäisi, nehän on aika hyväksi todettu ne rajoitukset. Rajoitukset pysyttää omissa porukoissa siellä kisapaikalla, niin tuota, pärjätään. Joo. Lähetäänkö sisään? Lähetään sisälle. Täällä on aika kylmä. Niin, se vaan pösöin lähti käänti, kun akun nakkasi paikalle. Että ei oo ongelma. Uusi latuluupilla, niin kyllä kelee. Kuvaaja paleltu tuolla kameran takana, niin täytyy ne lopetella tältä päivää. Koira paleltuu autossa. Koira, Innikin on autossa. En minä tiedä, ei meillä varmaan tässä ole ennen kilpailua nyt tuota oikeastaan mitään kuvaamisen arvosta ja kuvaamisen aihetta. Muutama sponsoritarra vielä liimaillaan tuossa ennen kilpailua. Ja eipä sinä mitään. Ensi viikolla käyn hakemassa katsastusasemalta kilivet ja niin edelleen. Siitä se taas lähtee. Homma rullaamaan. Jep. Heitäpä terveisiä sinne mikrofonin. Hallo. Kuuluuko? Kuuluuko mitään? Hyvin kuuluu. Ei ainakaan meikäläisen kypärää ota häkkää. Kamerastahan me ei tiedetä. Ne. Joo. Jospa se toimisi. Kohtapa se selviää, kun minä lyön kameran kiinni ja katson, että minkälaista tuli. Mutta joo. Eipä tässä tämän kummempia. Niin. Tämmönen testi vielä tähän loppuun otettiin. Täytyy kyllä tämä turvotus saada pois ennen piippolla, on hirveen tiukka kyllä.